Gravel Cafe polkupyörälenkki. Ajetaan nyt 27. päivä 4. Riihimäellä Riihiladun toimesta. Mennään katsomaan Riihiladun vaalituvalle kevättalkoita ja keitellään kahvit ja syödään pullat. Evästykset käytiin tuosta kaupasta hakemassa matkalla ja nyt sitten poljeskellaan rauhallisesti kohti paalitupaa. Riihimäeltä olen koittanut kaivaa tämmöisiä mukavia pätkiä ihan keskustan tuntumasta, jota voi pystyä sitten hyödyntämään vaikka perheen kanssa taikka muuten vaan lenkkiaihioon tämmöisiksi kohokohdiksi. Ja näitä lenkkejä varmaan pyritään tekemään tässä kesän aikana lisääkin ja lähtekää ihmeessä mukaan. Idea on kulkea rauhallisesti hiekkateitä pitkin. Aikaa tuhraantuu, mutta mieli ja keho lepää. Ja onhan se ihan kiva päästä vesistön ääreen keittelemään kahvit ja vähän pullaa syömään. Ja seuratkaa Riihiladun ilmoittelua. Näitä koivukujamaisia teitä niin löytyy täältä jopa Riihimäeltäkin. Kelihän on aivan vallan mainio. Tämmöisen se hiekkatiepyöräily. Huhtikuussa varsinkin tämmöisen kosteen kevään jälkeen, niin ihan vaan totuuden nimissä, niin onhan tää hiekka vielä vähän pehmeätä, mutta tämä kuivuu tästä kyllä nopsaa. Mutta se ei silti tarkoita, etteikö täällä voisi ajaa. Tällä hetkellä on paljon parempi ajaa näitä hiekkateitä polkupyörällä, kun lähtee vaikka maastopyörällä tonne mettään. Metsän märät polut, ne kuluu ja levenee fillaroitien alla helposti. Nyt voi muutaman viikon ajalla vielä ihan hienosti näitä hiekkateitä ja keräillä polkupyöräkuntoon ja sitten mettän puolelle lenkkejä ajamaan. Vähän on kuivunut toi kevään märkä maa. Sitä paitsi keväällä nämä maalaispaisteet on aika komeita. Suosittelen kovasti. Pääpiirteeltään reitti kuitenkin tällä hiekalla on kovaa ja rullaavaa, vaikkakin on vielä märkää ja jopa lunta vielä muutamissa kohdissa. Mutta otetaan vähän vauhtia pois ja ääntä, niin ei tule kevään ensimmäinen yllätys. Pyörällä kun liikutaan ja tullaan tämmöisiä hevostilojen viereen, niin on ihan kohteliasta puhua vähän ääneen niille hevosille. Vaikka se tuntuu itsestä hassulta, mutta hevoset ymmärtää, että se on ihminen ja ei tarvitse pelätä. Ja samaten jos tulee tiellä vastaan hevosia, niin ottakaa vaan rohkeasti katse sinne hevosiin ja puhutte sille ratsukolle, että täältä tulee pyörä ja ei ole mitään hätää ja tietä varmasti vastataan ja vauhtia pois. Sen verran keretään aina jarruttelemaan, että päästään sovussa ja turvallisesti kaikki ohitte ja liikuttua. Tuossa justiinsa ratsukon näin ja juteltiin muutama sana ja tuli puheeksi, että silloin kun ratsastaja on vielä hevosen selässä, niin se kyllä on mukavampi, että otetaan vauhtia pois ja mahdollisesti jopa päästetään se ratsastaja sieltä hevosen selästä poiskin, koska heidän näkemyksensä mukaan teillä ei yleensä ratsasteta
tai liikuta hevosella. Ja sitten jos liikutaan, niin se on vähän poikkeuksellista, jolloin se hevosellekin uusi tilanne. Ja sitten yksi pyörä ei kuulemma välttämättä vielä aiheuta semmoista erityisempää reaktioa välttämättä. Ja jos on taas useampi pyörä, niin sit saattaakin olla aivan yllättävä ja uusi tilanne hevoselle. Joten koitetaan muistaa näin liikkumisen herrasmies tai herrashenkilösäännöt, että päästään kaikki turvallisesti perille. Noin tien pehmeydestä, kun äsken mainitsin, niin on pakko sitten sanoa, että kyllähän tää niinku pääpiirteittäin kuitenkin on tosi kuivaa ja rullaavaa. Kun pystyy tielinjalta katsomaan sen kuivimman ja kovimman kohan, niin menee kyllä ihan pintakaasuilla. Varsinkin kun ei ole kiire minnekään, niin silloinhan tää on niinku mukavaa. Ei muuta kuin ketjua kireelle ja kahvia kohti. Kohta mä olen perillä. Ja Gravel Cafe reitille Paalituvalle niin sopii myös pikkasen asfalttia. Itse asiassa molempiin suuntiin voi kulkea ihan pelkästään asfalttia. Ja Riihimäki 11 ja Hirvijärvi 3. Tuli mieleen, että samalla reitillä pystyy käymään Hirvijärven uimarannalla uimassakin. On ihan tossa kilometrin päässä. Ja Gravel Cafe lähestyminen Paalituvalle. Otetaan se videolle. Niin Veljesmäen tie ja Paalijärvi lukee siinä. Ja normaalisti täällä on puomi kiinni, mutta nyt kun meillä on Paalituvan talkoopäivä, niin se on auki. Ja katsotaan minkälainen vesitilanne. Joo, vesi on vähän korkealla ja Veljesmäen tie on pikkasen kostea vielä, mutta tässäkin on kova pohja. Kova pohja, sorastettu pohja. Ja otetaan sitten vielä majalle saapuminen erikseen. Paalituvan vieressä on uimaranta, jossa nyt on vesi aika korkealla. Ja tässä rannassa, en muista saiko tässä peräti koirien kanssakin uida, mutta ei saanut, on tuolla koirakielto. Mutta uimaranta kuitenkin ja varmasti tuosta vierestä ranta löytyy, mistä koirakin kanssa pääsee. Ja näin saavutaan Paalituvalle. Katsotaan, löytyykö täältä polkupyörälle tilaa. Kova on huuhtominen päällä. Morjesta päivää. Tuolla näitä risukeittimia monenlaisia. Sanoin, että aika kuivaa, mutta nyt löytyy kyllä semmonen tiepätkä, että aika kaukana kuivasta. Kyllä tämäkin tästä kuivuu ihan vielä tämänkin kesän aikana.